Mut nopeasti, kaikki ei välttämättä tiedä, niin kuka on Petri Rajaniemi? Niin, mikä on aina hyvä kysymys kysyä minulta itseltä, koska siis mulla ei ole mitään harjoiteltua pitchiä tuohon olemassaan. Sloganihan mulla on, joka on, että niin kuin, tai sanotaan niin, että niin kuin normaali toimeksianto mulla menee siis niin, että tuu kattoon tätä meidän juttua ulkopuolisen silmin, aseta se jotenkin niin kuin osaksi isompaa kuvaa ja sitten yritä sanoa siitä etes jotain sellaista, mitä ei ole sanonut vielä kukaan muu. Se on niin kuin se juttu, mitä mä teen. Ja sitten taas kelle mä teen, niin kun mullahan vaihteluväli on huomattavan suuri, on siis niin kun pörssiyhtiöiden johtoryhmistä ihan niin kun no siis no jos mennään ihan toiseen laitaan, niin sitten ollaan jossain projekteissa, jossa pohditaan niin kun pitkäaikaistyöttömyyttä tai vaikka nyt kun toimeentulotukien käsittely vaihtuu Kelalle, niin ne uudet ihmiset, jotka Kelalle tulee niitä käsittelemään, niin heidän preppaamistaan ja niin edelleen. Mutta siis kaikista eniten mä teen oikeastaan niin kuin keskisuurten yritysten kanssa varmaan sitten niin kuin tätä nimenomaista työtä. Eli siis pyrin katsomaan niitä ulkopuolisen silmiä ja sitten löytää jotain semmoista sanottavaa, mitä ei ole sanonut vielä kukaan muu. Se juttu on. Loistavaa. Ja vedät luentoja, sit vedät yrityskohtaisia päiviä, käyt tarvittaessa hallituksessa sparraamassa, eikö niin? Joo, 70% suurin piirtein mun työstä on niin kuin erinäköisiä tilaisuuksia. Ne on siis avoimia tai suljettuja. Siis niin kuin suurin osa on niin kuin tietylle yleisölle niin kuin tarkasti suunnattuja yleensä yrityskohtaisia tai organisaatiokohtaisia luentoja. Sitten 30% suurin piirtein on sitten sitä muuta kehittämistyötä, että sitten kun yleensä sillä tavalla, että kun joku kokonaisuus jonkun firman kanssa on saatu niin kuin valmiiksi, niin sitten tulee se, niin kuin, miten tätä käytäntöön. Ja sitten niitä on suurin piirtein 30% siitä, mitä tiedän. Kauan olet ollut yrittäjä? Mä oon ollut osakasyrittäjänä 2013 lopusta lähtien, eli silloin lähin mukaan Futureworksiin, jossa olin siis osakkaana ja käytännössä siis niin kuin itseellisenä yrittäjänä, mutta sitten ihan puhtaasti oman ensimmäisen kokonaan oman yrityksen perustin viime vuoden maaliskuussa. Eli yrittäjästatus on mulla itse asiassa ei ole ollut kuin sieltä lähtien. Joo, mutta kuitenkin tässä yrittäjän tiellä olet ollut jo useamman vuoden. Joo, kyllä. Ja tarkoitus on pysyä. Joo, siis nyt kun mulla tuli tuota kun Facebook aina muistuttaa näistä, että mitä on milloinkin tapahtunut ja niin edelleen. Nyt tuli sitten tammikuun, oliko se nyt toinen vai 7. päivä, tuli niin kuin muistutus siitä päivästä, kun irtisanouduin päivätyöstä ja siinä päivityksessäkin totesin sen, että kun yksi ystävä kysyi tuossa vähän ennen joulua minulta, että mitenkä Petri, että nyt kun sinä olet ollut yrittäjän, että kaduttaako, niin pääsi silleen spontaani nauru siinä tilanteessa. Että niin kuin, siis ymmärrän tavallaan sen, että, niin kuin, että mistä se tulee se kysymys. Niin varmaan on semmoisia ihmisiä, joilla niin kuin kaduttaa tämä juttu, mutta vaikka mun mielestä tämmöiset niin kuin yrittäjyyden vertaamiset niin kuin elämän oikeasti tärkeisiin asioihin onkin mun mielestä hirveän väsyneitä ja niitä ei pitäisi tehdä. Moni yrittäjä puhuu niin kuin sillä tavalla, että tämä on mulle oma lapsi ja niin edelleen, jos on, niin se on aika surullista niitä lasten kannalta, mutta siitä huolimatta itse sorrun samanlaiseen niin kuin vertaukseen ja sanon, että se kysymys, joka multa kysyttiin, on vähän niin kuin silleen, että jos joku kaveri olisi mennyt naimisiin, niin puolen vuoden kuluttua sä olisit kysymys, että no niin kuin, ja siis niin kuin, ei kyllä tämä on niin kuin, siis 3,5 vuotta nyt niin kuin päätoimisesti itseni työllistäneenä, niin ei todellakaan kaduta. Tämä on ollut, mä itse sanoin silloin, siis silloin kun mä itse niin kuin päivätyössäni mietin yrittäjyyttä ja niin kuin yrittäjyyden edistämistä ja muita tämmöisiä asioita, niin mä itse kirjoitin silloin siis lauseen, että niin kuin yrittäjyyttä on ihmisen oikeus tehdä työnsä niin hyvin kuin sen oikeasti osaa, ilman että sitä kukaan estää.
Ja jokainen, joka on niin kuin töissä toisella, pystyy varmasti kuvittelemaan sen, että miltä semmoinen voi tuntua. Aattelepa, kun sä saisit töissä tehdä ihan mitä sä haluat. Kyllä, kyllä. Se on kokemisen arvoinen asia. Hei, tuohon ison kuvaan ja sen maalaamiseen. Puhut siitä paljon, puhut siitä hyvin ja jopa mitä on kuullut ja sanonut palautetta ja havaintoja, niin puhut siitä aika kansan kielellä tavallaan ja ymmärrettävästi pystyt puhumaan siitä. Mistä sä, Petri, ammennat ne niin kuin ajatukset? Luet sä kaikki jotain maailman filosofien kirjoja, totta kai niitäkin luetaan. Mistä sä niin kuin ammennat sitä ajattelua, näkemystä siihen? Se on hirveän vaikea kysymys, mutta siis niin kun mä on siis no itse asiassa oli niin, että mä olin tuossa viime lokakuussa olin tuota niin Havain Oy järjesti tällaisen puhujakoulutuksen niin kun Helsingissä. Se oli kansainvälinen tilaisuus ja sain sitten itse niin kun mahdollisuuden käydä sielläkin puhumassa ja sitten niin kun tavallaan valottaa sitä omaa niin kuin, ikään kuin syntyprosessia, että miten tähän on päädytty. siihen esitykseen nostin siis niin kuin yhden slaidin, joka on siis Erno Paasilinnan lause siitä, että tullakseen kirjailijaksi pitää ensin elää kirjailijan elämä. Se on aivan totta. Niin kun, näin pitää tehdä, mutta tietenkin niin kun isolle osalle ihmisistä on niin, että ensin eletään se kirjailijan elämä, mutta jos siitä ei välttämättä oteta opikseen, niin sitten tavallaan ei ole hirveän paljon annettavaa. Et kyllä se niin kun, siis, kaikkihan perustuu niin kun kyseenalaistamiseen. Ja kyseenalaistaminen, niin kun se hyvin usein käsitetään väärin, siis ikään kuin sellaisena, että kyseenalaistaminen käsitettäisiin niin, että joku aina sanoo, että ei noin, tai että miksi noin. Ja niin. Se miksi noin on ihan oikein. Jos ottaa huomioon sen, että siihen miksi noin oikea vastaus on se, että kerrotaan, miksi näin. Ja sitten voidaan ihan yhtä hyvin jatkaa sen tekemistä, mitä on niin kuin aiemminkin tehty. Oleellista on vaan se, että välissä kysytään, että miksi noin. Ja sitten kun sen tarpeellisten elämän antamien oppien kautta opit tarpeeksi monta kertaa kysymään sen kysymyksen itseltäsi. Eli siis niin kuin löydät itsesi tilanteesta, jossa sulla on pakko kyseenalaista itsesi ja oma niin kuin aiempi ajattelusi. Niin tällaisen prosessin myötä sä ikään kuin opit sen tavan niin kuin kysyä miksi noin. Ja se, niin kuin se mä väitän, että se on siinä. Siis se on siinä, että niin kuin pystyy kyseenalaistamaan niin kuin ensin itsensä ja sen jälkeen niin kuin pystyy sitä samaa, niin kuin, se on väärin sanottu tekniikkaa, mutta kuitenkin sitä samaa ajattelumallia pystyy käyttämään muutenkin. Ja sitten toinen tietenkin semmoinen yhtä tärkeä seikka on se, että niin kuin mulla ihan pikkukakarasta asti se virallinen sanonta kai kuuluu, että seurannut maailmaa. Eli siis katsonut uutisia. Siis niin kun, siis sieltä niin kun alle kouluikäisestä asti se on ollut se niin kun 8:30 pyhä toimitus, mikä on niin kun ollut. Suurin osa, jos mä mietin esimerkiksi mun kirjoja, mitä mulla on, niin suurin osa on historiaa. Ja siis ihan tämmöistä, siis niin kun, mulla on hirveän paljon esimerkiksi tämmöistä niin kun kronologista historiaa, eli siis niin kuin kaiken maailman kroniikkaa ja vuosikirjoja ja niin edelleen. Sitten kun siinä on tarpeeksi, niin kuin siis ikään kuin tarpeeksi niin kuin kiinni, niin sitten oppii ikään kuin näkemään sen, että tietyt asiat toistuu ja tietty kuvio ikään kuin laajenee tai pienenee. Ja niin kuin, kyse on siis kyseenalaistamisesta ja kokonaisuuksien ja asiayhteyksien hahmottamisesta. Se on se, mihin itse tähtää. Eli että niin kun, aina kun katsoo niin kun oikeastaan mitä tahansa tilannetta, niin kun pitäisi pystyä näkemään se, että mihin tämä liittyy. Mikä tämän niin kun funktio on siinä niin kun isommassa kuvassa. Se on kauhean
tärkeää. Ja sitten samalla sanoin, niin kuin samalla täytyy sanoa tietenkin se, että tuota, sama asia on minusta myös niin kuin kaikista innostavinta. Mm. Siis se on kaikista kiinnostavinta. Siis se on vähän semmoista niin kuin puolittain tämmöistä niin kuin salapoliisin työtä, että sä otat sen niin kuin A3 ja alat sitten otetaan siihen niin kuin ilmiö tähän reunaan ja sitten ruvetaan vetämään niitä viivoja, että mitä kaikkea tähän niin kuin liittyy ja mitä tämä muistuttaa jostain menneestä, mitä tämä niin kuin, jos tämä on niin kuin, että jos tässä tarinassa, joka tähän hahmottuu, jos siinä on A, B, C, niin voisiko olla, että seuraava on D tyyppisesti. Kyllä. Ja niin kuin näiden linjojen piirtäminen, niin se on kyllä niin kuin ylivoimaisesti kiinnostavinta tässä työssä. Se on sen työn tavallaan haaste ja hankaluus on siinä, että sehän on niin kuin tämmöinen karkea antiteesi ihmisten tai organisaatioiden syvästi itse vaalimalle ajatukselle siitä, että meidän tilanteemme on täysin uniikki. Kyllä. Ja tuota, sitten joku saattaa kokea sen niin kuin, tietenkin siis isossa osassa tapauksia ihan perustellusti saattaa kokea sen jotenkin loukkaavana, että tälleen yleistetään. Niin. Mutta sitten niin kuin joskus, siis mun mielestä niin kuin asioiden asettaminen historialliseen kontekstiin on yleistämistä jo sinänsä. Kyllä. Että jos niin kuin näkee sen, että niin kuin tämä asia, jota me itse pidämme, tai tämä ihminen, jota itse pidämme uniikkina, ei ehkä sitten kuitenkaan niin kuin historian perspektiivissä ole niin hirveän uniikki. Varmaan se tuntuu kurjalta, mutta sitten taas mahdollistellaan se, että tuota, koska siinä prosessissa mä oon itse aina ensimmäinen uhri. Siis että mä käyn niin kuin itsestäni läpi kyllä, sen niin kuin ekana. Hei, puhut tuosta kokonaiskuvasta. Hypätään vähän Suomeen, yhteiskuntaan, liiketoimintaan. Missä me sinun mielestä mennään? Ja tämmönen helppo kysymys niin kuin äsken, mutta jos niin kuin jotakin asioita, niin missä me niin kuin sinun mielestä mennään? Tai mihin me ollaan menossa? Miltä se maailmankuva näyttää? Yhteiskunta Suomena. Niin. Tai Suomi yhteiskuntana. Joo, ihan niin kuin introssasi totesit, helppo kysymys. Siihen liittyy niin hirvittävän paljon. Kyllä. Asioita ei ole olemassa niin kuin siis sanotaan nyt näin, että jos tästä piirtäisi sen saman niin kuin kartan, niin se ei olisi ihan pieni paperi, mikä siihen tarvittaisi, mutta tuota, jos sieltä nyt jotain tämmöisiä yksittäisiä niin kuin asioita nostaa, niin ja nyt en tarkoita siis sitä, että nämä on niin kuin, että nostot on mitenkään niin kuin tärkeimpiä totta tai näin. Totta kai. Mutta jos yritän pitää ikään kuin kiinni siitä, että yrittää sanoa jotain sellaista, mitä ei ainakaan tarpeeksi usein mun mielestä sanota, niin yksi ajatus on se, että niin kuin, sen takia, että niin kuin poliittisen päätöksenteon dynamiikka on sellainen kuin se on, joka tarkoittaa sitä, että vaalit on joka neljäs vuosi ja sitten niin kuin peruskuviohan menee aina niin, että tuota, joku pääsee valtaan, niin sitten ensimmäinen vuosi mietitään, että mitä tehdään ja sitten toisena vuonna pitää aina tehdä ne kaikista vaikeimmat asiat, jotta on 2 vuotta aikaa niin kuin sitten taas kertoa, että valmistautua seuraaviin vaaleihin ja niin, että se, että mitä pitää saada aikaiseksi, kohdistuu siihen toiseen vuoteen. No, tämä on niin kuin tavallaan semmoista niin kuin mun mielestä jotenkin, kun mä siis, kauankohan siitä nyt on aikaa, joku 4-5 vuotta sitten suurin piirtein ehkä, kun kokoomuksen silloinen puoluesihteeri Taru Tujunen sanoi tämän lauseen, että politiikka on rikki. No se oli sitä rikkisanan teemavuotta. Se oli hauska googlettaa se, mitä kaikki on rikki. Siellä oli niin silleen, kesämökkeily on rikki. Kyllä, tyyppisesti. Kyllä. Mutta niin kuin se, siitä huolimatta siinä niin kuin Tujusen lauseessa oli, niin kuin, siinä oli vahva perä, koska niin kuin mä itsekin näen sen niin, että niin kuin, no, se konkretisoituu mun mielestä oikeastaan siihen kysymykseen, että niin kuin, kun itsellä on niin kuin paljon niin kuin ystäviä ja tuttavia niin kuin
käytännössä siis jokaisesta puolueesta, siis niin kuin tuntee ihmisiä. Ja sitten niin kuin somessa heillä on aina niin kuin juhlapäivä silloin, kun kerran kuukaudessa tulee kannatusmittaukset. Ja sitten niissä kannatusmittauksissa niin kuin aina kytätään sitä, että no niin, että nyt meillä on laskenut niin kuin 0.5%, ja sitten selitellään, että no tämä on tietenkin, niin kuin, tämä menee nyt virhemarginaalin piikkiin, ja sitten jos jollain on noussut, niin sanotaan, että kyllä nyt tämä kertoo hyvästä niin kuin noudatetusta politiikasta ja niin edelleen. Ja sitten tavallaan niin kuin se jengi niin kuin keskenään käy tätä keskustelua, ja kukaan niistä ei huomaa sitä, että se ainoa luku, mikä siellä on niin kuin osoittanut niin kuin vahvaa kasvua niin kuin viimeisen 5-6-7 niin vuotta, on se, joka vastaa, että ei mikään näistä puolueista. Kyllä. Jos oikein muistan, niin viimeisimmässä mielipidemittauksessa se oli siis 42.5%. Kyllä. Se on aivan hirveä luku. Vastanneesti. Niin, kyllä. Moniko vielä jättää vastaamatta, kun ei jaksa edes antaa mielipidettä. Niin, tai siis... Niin. Siis mun mielestä se on niin, että siis ei antanut vastausta tai vastasi. Mutta kuitenkin. Niin. Kuitenkin. Eli siis 42% ei ilmoita niin kuin kantansa tähän kysymykseen. Ja vaikka se olisi niin, että niin kuin, että vaikka niitä olisi puolet siitä, niin se olisi 22% ihmisistä olisi sitä mieltä, että joku muu puolue kuin nämä nykyiset. Ja se on aivan hiton pelottava niin kuin asia. Ja se on mun mielestä niin kuin ainoa asia, mistä niin kuin tavallaan, niin kuin, siis se on ainoa luku, millä niissä mielipidemittauksissa on merkitystä. Se, että jos politiikka on rikki, niin kuin mun mielestä se konkretisoituu tässä asiassa, koska niin kuin se tuntuu välillä, kun niin kuin kokee, että katsoo pikkusen eteenpäin, niin se tuntuu ihan siis niin kuin hölmöltä se, että puhuuko te oikeasti nyt näistä niin kuin prosentin kymmenyksistä keskinäisissä, ja te ette huomaa niin kuin tätä asiaa ollenkaan, joka niin kuin realisoituessaan on niin kuin todella niin kuin pelottava, jos maailma on meillä nyt jotain opettanut tässä legendaarisen vuoden 2016 aikana. Eli tavallaan mulla itsellä, siis kun mä katson niin kuin yhteiskuntaa, mä näen sen hyvin pitkälti sillä tavalla, että niin kun ainoa yhteiskuntaa koossa pitävä asia on ihmisten kokema luottamus yhteiskuntaa ja muita ihmisiä kohtaan. Ja kaikki semmoiset toimet, jotka niin kun jollain lailla rapauttaa tätä luottamusta, rapauttaa sitä yhteiskuntaa, ja kun se yhteiskunta rapautuu, niin sen toimintakyky laskee. Ja silloin sen tuloksentekokyky laskee, se ei toimi tehokkaasti, tulee enemmän vaikeuksia, ja sitten kun niitä sit syntyy tämmöinen paha kierre, joka niin kuin voi johtaa ihan mihin tahansa. Ja silloin mun mielestä niin kuin se niin kuin tämmöinen tärkein asia, mihin niin kuin mun mielestä pitäisi keskittyä, on siis nimenomaan hyvin herkällä korvalla niin kuin kuulemaan ja näkemään semmoiset asiat, jotka rapauttaa sitä luottamusta. Ja tämä on hirveän vaikeaa nyt niin kuin meidän vallassa oleville poliitikoille sen takia, että niin kuin, koska se liittyy tavallaan tähän, tähän keskusteluun, mitä nyt käydään niin kuin suhteessa populismiin, että ratkaiseeko niin kuin tunne vai faktat. Kun se vastaus ei ole niin kuin jompikumpi, vaan se on sekä että. Kyllä. Ja niin kuin toinen puoli niin kuin nonseleeraa kokonaan faktat, koska tuntuu tältä. Ja toinen puoli taas nonseleeraa tunteet kokonaan, koska faktat ovat nämä. Kyllä. Ja niin kuin nämä kaksi päätä ei niin kuin keskustele niin kuin millään lailla keskenään. Ja sitten niin kuin siinä keskellä on, siis mun tulkinnan mukaan siinä keskellä on niin kuin iso liuta ihmisiä, jotka on vähän silleen hoomoilasena, että niin kuin, että mitähän täällä oikein puhutaan? Että mikä juttu? Kyllä. Eli siis niin kuin tavallaan se semmoinen, niin kun se politiikan dilemma on se, että niin kuin, mikä näkyy siis kaikissa tämmöisissä niin kuin, tilanteissa, jossa ikään kuin koetaan, että on vähän niin kuin jotenkin hankala tilanne, sitten odotetaan sitä suurta johtajaa. Onpa se niin kuin no niin kuin Obama oli aikoinaan, ja niin kuin, hyvin monelle ihmiselle Juha Sipilä edusti aikoinaan niin kuin samanlaista niin kuin tämmöistä myyttistä hahmoa, joka tulee niin kuin ulkopuolelta ja pelastaa kaiken. Mutta se tuskallinen fakta on se, että semmoista ei ole olemassa.
Ihan oikeasti kyllä. Semmoista ei ole olemassa. Kyllä. Me eletään semmoisessa maailmassa, jossa niin kun ongelmat on niin monimutkaisia, että kukaan ei tiedä oikeita vastauksia. On vain parhaita arvauksia. Kyllä. Ja sitten tavallaan mä kysyin itse asiassa viime Nordic Business Forumissa, se oli se intialainen kaveri, joka siellä oli puhumassa, jonka nimeä en muista, mutta pistää se tuohon videoon sitten siihen kyllä, alle. Kyllä, samalla lailla myös pätki. Joo, kyllä. Niin kysyin häneltä, hän kertoi siis tämmöistä tarinaa, jossa kysyin häneltä tästä niin kuin yhteiskunnallisesta tilanteesta, ja hän kertoi tämmöisen niin kuin tarinan, että jos on niin kuin, iso joukko ihmisiä, joka niin kuin matkaa eteenpäin, ja silloin johtaja, ja sitten ne on niin kuin keskellä autiomaata, ja niin kuin ne ei tiedä, miten sieltä pääsisi pois. Niin kuin, että ne tietää, että niin kuin pelastus on etelässä, mutta ne ei tiedä, missä suunnassa on etelä. Niin mitä niin kuin vaihtoehtoja sillä niin kuin jengillä on? Ja kun se vastaushan on se, että niillä ei ole vaihtoehtoja. Siis niin kuin, että ne ei saa mistään sitä faktaa, millä millä sieltä niin kuin autiomaasta päästään pois, joten on vain päätös. On vain niin kuin se paras veikkaus. Se kyllä. On 1/4. Kyllä. On niin kuin 75% todennäköisesti tämä menee munilleen. Siitä huolimatta pahinta, mitä voi tapahtua, on se, että me jäädään tähän. Kyllä. Ja nyt mennään niin kuin tohon suuntaan. Kun tilanne on oikeasti tämä, mutta sitten kun politiikan dynamiikka on se, että tätä ei voi kukaan sanoa ääneen. Koska niin kuin ainoa, miten sä pääset valtaan, on se, että minä tiedän, miten täältä kyllä. Pääsee pois. Kyllä. Kun meillä on tällainen suunnitelma, että niin kuin autiomaasta lähdetään näin pois, niin sitten siitä tulee tavallaan tämmöinen niin kuin uskottavuuden kukkotappelu, jossa niin kuin jokainen ikään kuin nokittaa sillä, että minkä takia tämä minun, niin kuin, ei suinkaan arvaus, vaan tieto siitä, että miten täältä pääsee pois. Ja sitten ikään kuin kansa vähän silleen niin kuin heittää arvalla, että no se vaikuttaa niin kuin uskottavalta tyypiltä, että kirjoitetaanpa sen numero nyt sitten tähän lappuun. Ja se ei muuta sitä todellista asiaa yhtään mihinkään. 75% todennäköisyydellä päädytään itään, länteen tai pohjoiseen. Ja se on aika se on mun mielestä niin kuin luonteenomasta tälle ajalle, jota me nyt eletään. Mä en nyt siis ollenkaan kaipaa sitä, että pitäisi olla joku, joka tietäisi, koska mä vahvasti siis todellakin uskon, että semmoista ei ole olemassa. Mutta siitä huolimatta sen tekemisen pitäisi jatkua. Kyllä, juuri. Ikään kuin pyrkien eteenpäin ja niin kuin kasvaen siinä matkalla oppien, koska niin kuin sanoit, pahinta on se, että jäädään paikalleen odottamaan ja Sitten jotenkin jäähän siihen niin vielä odottaa silleen, niin kuin, että joku sanoo meille nyt, niin, että mitä tässä nyt niin kuin tehdään. Tässä on oikeat vastuut. Mutta se on hirvittävän vaikea tilanne poliitikoille, koska ne ei voi puhua totta, koska kukaan ei äänestä niitä, jos ne puhuu totta. Se on todella valitettavaa, että se on näin. Mutta me olemme ihan itse kaivaneet tämän kuopan, mitä tässä niin kuin reunalta katsellaan. Entäs yritykset? Tässä sivuttiin vähän yrityksiä, heidän haasteita. Onko siellä samantyyppiset johtajuushaasteet esimerkiksi vai, ja onkin osittain jo nähtävissä. Siellä on aivan sama että ei kaikki johtajat esimerkiksi ei uskalla sanoa ääneen, että en tiedä suuntaa, minulla on vain hyvä arvaus. Mitä ajatuksia sinulla on? Mä näen tämä näkemys ei nyt varmasti ole mitenkään poikkeava, siis varmasti moni niin ajattelee, mutta mä näen sen itse niin, että se niin kuin, että asiat muuttuu, ihmiset muuttuu, yritykset muuttuu. Ja niin kuin tavallaan se miten me on niin kuin ikään kuin vuosikymmenten ajan totuttu, että miten niin kuin asiat menee, miten johdetaan, mitä niin kuin yritykset tekee, niin se on semmoinen, joka on niin kuin aika vahvasti niin kuin erilaista nykyään. Meillä on niin kuin, ja siis ja tämä on nyt myös semmoinen seikka, että tässä ei ole niin kuin ei ole kyse siitä, että kenen syy. Siis niin kuin sillä on mitään väliä. Siis nämä on niin kuin jotkut tämmöiset niin kuin johtajuuteen tai niin kuin yritysten toimintaan
niin kuin tämmöisiin niin sanottuihin niin kuin raskaan luokan epäonnistumisiin tai passiivisuuteen tai muuhun tämmöiseen liittyvät seikat, niin kuin ne tulee kulttuurista ja ne tulee niin kuin meidän kaikkien kulttuurista. Eli siis niin kuin, ja voisin jopa väittää niin, että ei tässä nyt ole itse asiassa edes mitenkään niin kuin Suomesta kyse, vaan että se on vaan inhimillistä. Kyllä. Ja silloin niin kuin niiden syyllisten hakeminen on niin kuin turhaa. Voimme vaan hyväksyä sen, että no, me olemme vuosikymmeniä ajatelleet näin, ja kyllähän tuo vähän hassulta nyt tuntuu. Tässä on yksi esimerkki, jota itse olen käyttänyt ja käytän sivuan sen verran, että kun digitalisaatio, joka on siis hyvin usein liitetään aina tähän niin kuin yritysten niin kuin uudistumiskykyyn ja muihin tämmöisiin seikkoihin, niin mun mielestä siis digitalisaatiosta, siis että jos pyrkii niin kuin selittämään ihmiselle, että mitä se digitalisaatio on, koska se on siis tämmöinen niin kuin iso niin kuin hahmoton mörkö ja niin edelleen, Lotto. Lotto on hirveän hyvä esimerkki niin kuin digitalisaatiosta, koska siis mä itse muistan, silloin kun mä olin pikkupoika, niin Lottoahan tehtiin sillä tavalla, että mentiin kioskiin ja sitten siellä oli se, niin kuin se lokerikko, missä oli nämä niin kuin lottokupongit ja se, niin kuin jokaiselle kierrokselle oli painettu omat lottokupongit, jotka sitten täytettiin ja sitten siihen täytettiin nimi, osoite ja niin kuin, varmaan ei ollut edes puhelinnumeroa. Niitä on siis, vielä, niin kuin, niin. Kuitenkin. Ja sitten se vietiin siihen tiskille ja sitten se frankkeerattiin sillä semmoisella leimauskoneella, josta sitten niin kuin, siellä oli se kalkkeripaperi välissä ja sitten niin siitä sai sen niin kuin, hiilikopion itselleen ja sitten se yksi niin kuin lähti eteenpäin. Ja sitten sen jälkeen niin kuin mentiin kotiin ja niin kuin jännitettiin se. Niin kuin, ja sitten jos jotain voitettiin, niin sitten meni etin kauan aikaa, että niin kuin sitten posti toi sulle niin kuin tämmöisen niin kuin maksuosoituksen niin kuin postipankkiin. Mm. Sitten sä menit sen niin kuin sen shekin kanssa, sitten niin kuin jonotit sinne postipankkiin ja sitten virkailija katsoi sen ja latoi sulle sitten 4 kappaletta 10 markan seteleitä siihen tiskiin, jotka sä sitten kiikutit omaan niin kuin pankkiin ja sitten sen jälkeen niin kuin sä niin kuin pystyt kiertämään vähän muolimaan, niin kuin mainoksessa sanottiin. Ja se, mitä niin kuin digitalisaatio tälle on tehnyt, niin se on tehnyt sen, että sulla on jäänyt siis jäljelle siellä se, että täytä kuponki, odota voittoa, kierrä vähän maailmaa. Kaikki nämä muut niin kuin täysin turhat, niin kuin siis sen oleellisen, eli veikkaa, jännitä, kyllä, voita. Kyllä. Kaikki, niin kuin mitä sen ympärille on tullut, niin ne on viety pois. Niin kuin digitalisaatio on vienyt ne pois, koska niissä on mitään järkeä. Mm. Se on niin kuin täysin hukkaresurssia. Ja niin kuin, tavallaan tämän kaltaisen niin kuin ajattelun kautta niin kuin itse toivoisi, että mahdollisimman moni pystyisi kyseenalaistamaan itsensä. Nyt en tarkoita ollenkaan siis pelkästään suhteessa digitalisaatioon, vaan ihan kaikkea, kyllä, mitä tehdään. Kyllä. Siis siellä on hirveä määrä semmoisia asioita, joita niin kuin, no siis hyvänä esimerkkinä tästä on se, että niin kuin, myös silloin, kun siis niin kuin puhuin yrittäjyydestä paljon, niin mä puhuin tällaisesta suomalaisen työelämän 80-20 paradoksista, joka siis tarkoittaa sitä, että niin kuin tuommoisessa keskisuuressa tai suuressa organisaatiossa, niin sulla menee siis 80% ajasta siihen, että sä raportoit, mitä sä oot 20% aikana tehnyt. Sä niin kuin raportoit ennen kuin sä alat tekemään, sä raportoit sen aikana, kun sä teet, ja sit sä raportoit sen jälkeen, kun sä oot tehnyt. Ja sit sä niin kuin istut niissä niin kuin loputtomissa palavereissa niin kuin puimassa sitä, niin kuin, että milloinkahan tässä päästään niin kuin töitä tekemään. Kyllä. Ja niin kuin, ja tämähän ei ole sitten, siis, jos nyt sanon näin raakasti, niin tämä ei ole siis mun mielestä mitään muuta kuin siis niin kuin epäluottamuksen niin kuin manifestaatio siitä, että niin kuin, koska me ei luoteta siihen, että täällä ihmiset tekee työtä, niin nytpä sitten raportoidaan ennen, aikana ja jälkeen, jotta varmasti niin kuin tavallaan työjohto voi pitää itsensä tarpeellisena ja niin kuin pitää huolta siitä, että on niin kuin due process tässä asiassa. Ja siellä on aika paljon semmoista, niin kuin, siis sanotaan näin, että niin kuin tässäkin asiassa huomaan jälleen kerran palaavani tähän luottamuksen teemaan. Ja sehän on siis perinteisesti semmoinen,
semmoinen seikka, että tuota, missä niin kuin, isot ja pienet organisaatiot eroaa huomattavasti, eli niin kuin, että mikä se on niin kuin, mikä on niin kuin firman ja työntekijän niin kuin esimiehen alaisen niin kuin välillä koettava luottamusaste niin kuin pienessä firmassa, jossa niin kuin, jossa ehkä mä itse väitän niin, että tuota yksi niin kuin merkittävimpiä seikkoja, mikä niin kuin, mikä siihen niin kuin pienen firman niin kuin etuun tässä tilanteessa vaikuttaa, on se, että tuota siellä ihmiset nähdään kokonaisina. Mm. Eli se isossa firmassa, kun olet töissä, niin se on yleensä aina sitä, että me ollaan niin kuin strictly business, ja niin kuin, täällä on niin kuin, jossain niin kuin, työelämän pelisäännöissä kielletään puhumasta niistä ja näistä aiheista, kielletään kysymästä sitä, tätä ja tuota, se ei kuulu niille ja niin edelleen, mä myyn vaan tämän mun 8 tuntia niin kuin päivässä, kyllä, ja niin kuin se on siinä. Sitten kun ollaan pienessä firmassa, niin sillä tavalla ei ole sitä mahdollisuutta, koska ne ihmiset on niin kuin paljon lähempänä ja ne on niin kuin paljon tutumpia. Ja silloin niin kuin se, että jos niin kuin, että jos Mikolla on poika toista viikkoa kippeenä, niin, niin kuin kaikki ymmärtää sen, että se vaimo ei voi olla niin kuin koko aikaa sieltä töistä pois. Että niin kuin Mikonkin varmaan nyt pitää sitten päästä, vaikka kyllähän meidän firmassa on vähän tämmöinen periaate, että naisethan ne hoitaa nämä. Kyllä, juuri näin. Eli siis niin kuin, silloin kun ne ihmiset ja niiden ihmisten elämä nähdään kokonaisena, niin, niin kuin silloin niin kuin, pystytään ikään kuin, siis niin kuin sanon sen niin ylevästi, että pystytään se firma ja se esimies pystyy paljon paremmin palvelemaan sitä työntekijäänsä niin kuin ihmisenä. Ja tämän kaltaisten, siis sanotaanko näin, että niiden esteiden purkaminen, joka ikään kuin mahdollistaa niin kuin sen, että ihmiset nähdään mahdollisimman kokonaisena, se olisi aika tärkeää, koska mä itse väitän, että se ihmisen tuloksentekokyky ja se niin kuin ROI-arvo sille niin kuin yritykselle siitä, että kun tämä niin kuin Henrik on täällä meillä töissä, mä väitän, että se on kyllä huomattavasti parempi silloin, kun ne ihmiset nähdään kokonaisena. Tai ainakin ne käsitetään kokonaisena. Sinun ei tarvitse tietää yhdestä yksittäisestä ihmisestä, niin kuin, että mikä sen elämän kokonaisuus on, mutta kunhan sä suostut ajattelemaan sen, että ihmiset on kokonaisuuksia. Kyllä, kyllä. Niin. Ja sitten kun me löydetään vielä jopa niitä vahvuuksia, että kun et voidaan jopa sitten pelata niidenkin mukaan. Et jos Petri on hyvä puhumaan ja minä olen hyvä kirjoittaa, niin toisinpäin, niin ei me saada niin paljon asioita edes välttämättä aikaiseksi, että sinä olet puhumisen ja minä kirjoittamisen. Kyllä, ja tämä on semmoinen, mikä niin kuin on teemana aika laaja siitä. Siis mä muistan silloin 3 vuotta sitten, niin tuota, Demos Helsinki teki tällaisen piilotettu osaaminen raportin, jossa siis nimenomaan pohdittiin sitä, että millä tavalla työelämässä niin kuin ihmiset saadaan sillä tavalla kokonaisesti näkyviksi, että heidän niin kuin koko osaamispotentiaalinsa tulee niin kuin hyödynnettyä. Ja se on hirveän tärkeä kysymys, koska siis se on niin kuin naurettavaa ajatella, että mä oon, siis niin kuin in this day and age, missä niin kuin elämme, niin kuin se, että sä ajattelet sillä tavalla, että jollain ihmisellä on joku niin kuin toimenkuva, joka on niin kuin ton kokoinen, siitä kaikesta, mitä se ihminen on. Sä ostat tämmöisen siivun ja sä ostat tätä siivua 7 tuntia 45 minuuttia niin kuin plus kiky siihen siltä ihmiseltä. Niin kuin, mitä kaikkea sulle jää niin kuin hyödyntämättä? Ja tässä ei ole nyt kyse siitä, että nyt sitten niin kuin nyrkkipystyssä ollaan niin kuin sitä, että niin kuin nyt kaikki kun täällä ollaan viemässä. Ei, vaan kyse on siitä, että jos sillä ihmisellä itsellä olisi vaikkapa halu, että jos hänen tehtävänsä on nyt niin kuin lyödä näitä postileimoja näihin papereihin, mutta niin kuin se osaakin todellisuudessa tehdä jotain paljon vaativampaa, mistä hän itse saisi siitä työstä paljon enemmän, niin ikään kuin annetaanko hänelle mahdollisuus siihen. Se on hirveän tärkeä kysymys mun mielestä. Ja tietenkin tämmöisessä isossa organisaatiossa, niin kyllähän ne tuppaa hukkuun aika monesti. Siinä massa, kyllä. Ja pienissä taas voi olla, että
tavallaan ne resurssit tulee eteen, että sitten kuka muu hoitaa sitten ne tylsät hommat esimerkiksi, tai ne ei niin tuottavat hommat, jos ne on pakollisia. Joo, tosin itse on siitä sitä mieltä, että tuota, niissä tylsissä hommissakin on aika paljon semmoista, mistä voi luopua. Joo, samaa mieltä. Ja yleensä mitä enemmän sulla on hommaa ja vähemmän aikaa, niin siinä tulee vähän automaattisestikin jo vähän priorisoitua huomioon. Joo, semmoista tietty tehokkuusajattelu nousee, se on aivan totta. Kyllä, joo. Etenkin yrittäjän. Kyllä. Hei, tuosta yhteiskunnasta yrityksistä, niin mennään vähän se johtamiseen, johtajuuteen. Tässä jo hyvin mainittiinkin ihmisten yksilöllinen näkeminen, sitä kautta sen piilopotentiaalin esiin nostaminen. Mitä muuta tässä nykyyhteiskunnassa tulevaisuudessa sun mielestä niin kuin on johtamisessa johtajille tärkeää? Mitä siellä voisi olla semmoisia arkisia tekoja esimerkiksi, mihin me hakataan päätä koko ajan tai jopa... Vai ollaanko me täydellisiä? En voi sanoa, että me ollaan valmiita. niin. No siis me tietenkin ollaan, totta kai, joo, näin, mutta siis käsittääkseni kysymys oli siis hypoteettinen. Kyllä. Joo. Mitä siellä on? No mä itse näen sen... siis johtajuus on mun mielestä semmoinen asia, että niin kun se, siis ihan samalla tavalla kuin kaikki nämä muutkin kysymykset liittyy hirveän paljon asioita ja se on hirveän laaja niin kun juttu. Mutta yksi semmoinen asia, mikä mun mielestä niin kun ihan liikaa niin kun monimutkaistetaan, on niin kun huonon johtajuuden niin kun käsite. Mä raakasti nyt sitten niin kuin tämän monimutkaistamisen vastapainoksi yksinkertaistan asiaa sanomalla, että mä väitän, että 98% niin kuin huonosta johtajuudesta on siis ihmisten huonoa kohtelua. Siis se on niin kuin ilkeyttä ja se on niin kuin huonoa käytöstä. Kyllä. Ei se ole Kyllä. sen monimutkaisempi asia. Siis se on niin kuin, sitten niin kuin tavallaan se tämmöinen... ikävä hahmo ikään kuin sitten naamioidaan, että kyseessä ei ole se, että mä olisin veemäinen tyyppi, kyse on siitä, että mä oon johtaja. Ja sitten siitä ikään kuin lähdetäänkin puimaan niin kuin tätä johtajuuden niin kuin tematiikkaa, kun se, niin kuin se asia, mitä niin kuin se, että, niin kuin, että no heitä nyt emettiin tuommoinen, että niin kuin, mietin vähän, että nämä on ihmisiä, joita sä ikään kuin tässä niin kuin kohtelet. Ja sehän on semmoinen, niin kuin no mä tiedän, siis mä oon monella, niin kun, monessa tilaisuudessa saanut niin kun rapaa päälleni siitä, että, niin kun, että kun mä oon kehdannut sanoa ääneen oman niin kun subjektiivisen ajatukseni siitä, että minusta kannattaa miettiä sitä, että mistä se, niin kun se johtamisen malli tavallaan Suomessa niin kun saadaan, mikä se on se... niin kun se periaate ja dynamiikka siellä taustalla, että niin kuin mitä ne on ne esimerkit ja silleen. Ja tuota, mä ymmärrän ihan hyvin sen, että niin kuin esimerkiksi puolustusvoimissa, siellä on tehty hirvittävän hyvää työtä, niin kuin sanotaan nyt viimeisen 10 vuoden aikana, on tullut kaikki deep leadit ja niin kuin muut tämmöiset jutut, mutta sitten yhtä lailla sopii kysyä sitä, että millä tavalla se kulttuuri on muuttunut. Eli siis onko se niin kuin se, niin kuin, mikä varmasti riemastuttaa kaikkia maanpuolustusihmisiä, jos puhun niin kuin varusmiesten CX:stä niin kuin asiakaskokemuksena. kyllä. että tuota, millä tavalla se on sitten muuttunut. Niin kuin se olisi mun mielestä ihan niin kuin tutkimisen väärti asia, varmaan sitä tutkitaankin, en epäile ollenkaan, mutta siis sanotaan näin, että se olisi ehkä laajemmin julkaistavan tutkimuksen väärti asia, että niin kuin millä tavalla siis käskettävänä olevat varusmiehet, miten ne kokee sitten tavallaan sen niin kuin ne varusmiehet, jotka siellä on koulutettu johtajiksi. Ja nyt siis nimenomaan siis tarkoitan sitä, että siis mä uskon sen, että niin kuin upseeristojoukossa, nyt puhutaan siis kantaupseeristojoukossa, varmasti on käyty kaikki deep leadit ja muuten siellä on niinku sänkitukkaista kaveria, joka on niinku hikuinnoissaan siitä, että millä tavalla ne on voimaannuttamassa näitä varusmiehiä ja niin edelleen. Mutta se varusmiesten välinen juttu, siis se, että, kyllä, niin kun, että sulla on niin kun koulukaverit, jotka pistetään inttiin niinku samaan aikaan ja ne käy sen saman peruskoulutuksen ja sitten niinku, sit siinä on parin kuukauden tauko ja sitten se toinenkin on, toinen onkin niinku käskyasemassa. Niin mitä siinä tapahtuu?
Elikkä siis tavallaan, ja se minkä takia tämä on relevantti asia, on se, että, niin kun, että se toinen, se reserviupseeri tai reservialiupseeri, joka nyt onkin käskyasemassa tähän toiseen aiemmin tasa-arvoiseen kaveriinsa, niin kun, se on se, joka sitten niin kun työelämässä palkitaan siitä, että hän on niin kun käynyt sen RUK:oon tai AUK:oon ja niin edelleen. Niin tämä dynamiikka on mun mielestä niin kuin hirveän kiinnostava silleen siis niin kuin kansankulttuurin kannalta, koska se vaikuttaa sinne, niin kuin, siis näähän on semmoisia asioita, että näitä joku niin kuin Nalle Wahlroos niin kuin täysin avoimesti ihannoi omassa, niin kuin, siis kaikki nämä niin kuin vuosien takaiset klassikko, niin kuin nämä Nallen Management by Perkele ja muut tämmöiset niin kuin esimerkit, jotka on niin kuin, ne on sieltä niin kuin Pyrkele Karjalan kannas ja niin edelleen. Siis ne on siitä niin kuin kotoisin. Ja tässä yhteydessä, aina kun mä kommentoin näitä, niin on äärimmäisen tärkeää sanoa ääneen se, että siinä puolustusvoimien viitekehyksessä, tekeepä he mitä tahansa sen johtajuuden kanssa, mä luotan täysin heidän arvioon siitä, että heidän tarpeisiinsa he kasvattaa parasta mahdollista materiaalia. Kyllä. Sen ne osaa. Mutta se, mitä ne ei koskaan muista sanoa, on se, että kun poistutte täältä kasarmilta, unohtakaa kaikki tämä. Kyllä. Ja muistakaa, että siellä ulkona on ihan eri dynamiikka. Kyllä. Niistä ihmisistä tavallaan niin kuin se, mitä niistä ihmisistä pitäisi saada siellä irti, ei ole siis niin kuin se... No ihan siis silkasta mielenkiinnosta olisi kiva kuulla, että millä tavalla niin kuin puolustusvoimien... niin kuin puitteissa, kun siellä pistetään eri asioita eri prioriteettijärjestykseen, niin missä siellä tulee missä siinä hierarkiassa on niin kuin tämä niin kuin tottelevaisuus ja kuuliaisuus ja kyseenalaistamattomuus. Niin kuin siinä niin kuin, koska siis totta kai kaikista tärkeintä on se niin kuin se luova ongelmanratkaisukyky ja kaikki tämä, mitä niin kuin niissä johtamisoppaissa niin kuin kirjoitetaan, mutta niin kuin jos ne pitäisi niin oikeasti laittaa johonkin sinne, niin top 10, mikä on niin tärkeintä puolustusvoimien kannalta, niin löytyykö sieltä listalta nämä, että niin nyt pää kiinni ja teet niin kuin käsketään? Vai onko ne sieltä hävinnyt? Ja onko ne hävinnyt sieltä niin niiden varusmiesten välisistä suhteista? Ja sitten kun me siirretään se dynamiikka sinne työelämään, niin kuin jos se on siellä kulttuurissa, jos se jossain siellä... Niin kun se, siinä vaiheessa, kun se pintavesi ei ole enää niin lämmintä, vaan se muuttuu vähän kylmäksi, niin kun se jossain siellä alla menee tämä niin kun tieto ja kokemus, joka niin kun ikään kuin meidän ei tarvitse sanoa sitä ääneen, kun me jokainen tiedämme sen, että kun minä käsken, niin sinä hyppäät. Niin jos se on niin kun se juttu, mikä siellä niin kun kuitenkin säilyy, niin kun silloin tavallaan se säilyy se perusdynamiikka myös. Ja silloin vaaditaan hyvin, hyvin... niin kun, tietoisesti tämän ymmärtävää johtajuutta, että he pystyvät ikään kuin pääsemään siitä yli, pystyvät kyseenalaistamaan sen ja pystyvät jopa sanomaan sen ääneen, että meillä on nyt näin, meillä tehdään näin. Ja sitten tullaan jo sitten niin kuin tavallaan, optimitilannehan olisi varmaankin se, että jokainen ihminen on vapaa tekemään työnsä niin hyvin kuin sen oikeasti osaa ilman, että sitä kukaan estää. Ja siihen pitäisi kuitenkin niin kuin tähdätä. Totta kai niin, että se suunta ja tavoite ja kaikki tämmöiset niin kuin tulee jostain muualta. Mutta silti niin, että se tulos ratkaisee, ei se miten sinä sen tuloksen saavutat. Kyllä. Ja kun meillä on hirveän paljon semmoisia paikkoja, jossa me niin kuin teoriassa pystytään niin kuin sanomaan se, että ikään kuin, että se tulos on tärkeä, mutta sitten siinä vaiheessa, kun niin kuin lähdetään tekemään, niin todellisuudessahan, siis mä siis sanoisin niin, että jos, niin kuin, jos puhuisi nyt niin kuin Petri 20V, joka on niin kuin just sieltä Intistä tullut ja niin kuin pohtii, että mitä tässä loppuelämänään tekisi ja mitä se, niin kuin se työelämä on ja niin edelleen, niin yksi semmoinen asia, mitä silleen, niin kuin, että jos istuttaisiin sen Petrin kanssa baarin pöydässä näin ja oltaisiin juotu niin kuin 5 keskiolutta ja vähän siinä sammallettaisiin, niin ehkä laittaisin sen käden siihen niskaan ja sanoisin, että niin kuin tiedätkö, että kyllä se on niin, että oleellinen taito siellä työelämässä on selvitä siitä työelämästä
siis siitä pelistä, joka siellä niin kuin työpaikoilla ikään kuin on, jossa se, niin kuin se ihmisten välisen niin kuin tämmöisen hierarkian ja niin kuin valta-asetelmien ja niin kuin mukavuusalueiden niin kuin määrittävä miinakenttä on semmoinen, että niin kuin, että se on ihan sama, mitä siinä perehdytyskansiossa lukee. Kyllä. Tulee sieltä sitten kulttuurista, että miten täällä toimitaan. Kyllä, kyllä. Ja tuota, ne kaikista suurimmat esteet on siellä. Se on vanha fakta, se on varmasti näin, mutta siitä huolimatta sitä ei tälläkään hetkellä ollenkaan välttämättä ymmärretä ihan joka paikassa, missä pitäisi. Niin, siis ihmistalouden ajatuksessa kyse on niinku tavallaan siitä, että niinku, miten voidaan, siis että jos mietitään yrityksen niinku menestystä, sen niinku tulevaisuutta ja sitä, miten se niinku maailmassa pärjää, niin se mikä siellä on niinku tavallaan ihan siis siitä niinku, siis sen niinku taloudellisesta menestyksestä lähtien, se, mikä siellä on laiminlyöty, on ikään kuin, niin kuin se syvempi ihmisymmärrys. Eli siis kun meidän toimintaa niin kuin aina on, siis tämmöinen niin kuin peruslause, joka sanotaan jokaisessa yrityksessä, on se, että no meidän asiakkaathan on sellaisia, että. Ja se on aikamoinen monttu. Tehdä tämmöinen oletus siitä, että no meidän asiakkaathan on sellaisia, että ei ole. Teidän asiakkaat ei ole sellaisia. Te luulette, että teidän asiakkaat on sellaisia. Se on niin kuin ensimmäinen kyseenalaistettava asia. Ja silloin niin kuin, siis tavallaan, että jos sä suostut lähteen siihen kyseenalaistukseen, että onko meidän asiakkaat ihan oikeasti sellaisia, että. Ja sä katot niitä ihmisiä, sä katot niitä näin, mutta ennen kaikkea sä katot niitä syvemmälle. Ja pyrit saamaan niin kuin ikään kuin kokonaisen kuvan niistä ihmisistä, jotka on sun asiakkaita. Ja sitten tavallaan, että tavallaan pääsee kiinni myös siihen, että mikä on se meidän oma ihmiskuva, olettamus siitä, minkälaisia on ihmiset, mikä niille on tärkeää, mikä saa ne toimimaan ja niin edelleen. Jos sä tavallaan niin kun itse uskot sitä pajunköyttä, mitä sä syötät muille, niin kun silloin mennään mettään niin, että rytisee. Ja se mikä on oleellista on se, että jos siinä sun niin kun tuotantoprosessissa siitä lähtien, kun lähdetään sen firman johtajasta, ja päädytään sinne loppuasiakkaakseen. Kaikki, mitä siinä välillä tapahtuu, on ihmisiä. Ja tässä siis niin kuin normaalisti tämä kuvio niin kuin, käsitetään sillä tavalla, että joo, se lähtee sieltä johtamisesta ja se päättyy siihen HR. Niin kuin tavallaan, että ihmiset on siinä ja sitten loput on asiakkaita. Ja nyt se, mitä niin kuin itse yritän sanoa, on siis nimenomaan se, että niin kuin, kuinka suunnattoman suuri tämmöinen niin kuin erottautumisen, differoinnin, niin kuin, ja taloudellisen menestyksen mahdollisuus on niillä, jotka suostuu kyseenalaistaa entisen ihmiskuvansa ja sitten suostuu näkemään ne asiakkaansa kokonaisena. Se on hirvittävän hyviä esimerkkejä niin kuin löydettävissä siitä, että minkälaisia tämmöisiä win-kuvioita niin kuin syntyy silloin, kun ikään kuin ymmärretään se ihminen oikein. Konkreettisimmillaan se on jossain niin kuin asiakaspalvelutilanteissa, mutta sitten taas skaalautuvasti se on siinä, että niin kuin, minkälaisia palveluita ikään kuin tarjotaan ja miten. Niin, ihminen ei ole ihan niin hieno ja fiini ja niin kuin älykäs ja kaikkea sitä, mitä niin kuin me kerromme toinen toisillemme ja varsinkin kerromme itsestämme muille. Kyllä, kyllä. Vaan niin kuin, siellä on aina jonkunlainen tarina tarinan takana, ja jos sen tarinan pystyy jollain lailla ymmärtämään, niin silloin pystyy ensimmäistä kertaa todella palvelemaan sitä ihmistä, jota varten on olemassa. Kiitos, Petri. Kiitos.